vaan, hei, ajattelin muistuttaa teitä vaan tulevista keikoista ja meiningeistä. Eli ensi viikonloppuna lauantaina 8. päivä ollaan Jyväskylässä ABC Palokka nimisessä mestassa Tubecon Meetissä, miten paidastakin näkyy. Ja sen jälkeen sunnuntaina ollaan seuraavana päivänä 9. päivä tuolla Simossa, Down by the Simojoki tapahtumassa. Ja sitten seuraavalla viikolla onkin mikä? Tubecon. Nimittäin 15.8. lauantaina ollaan Tubeconissa, Märkkärit on mukana Tubeconissa, ollaan siellä. Soitetaan päälavalla muutama biisi ja sen lisäksi meillä on meet and greetia ja ollaan myös Xboxin pelialueella sit pelailemassa teitä vastaan. Elikkä tulkaa ensi viikon loppuna Jyväskylään tai Simoon ja sit lauantaina kaikki tulee Tubeconiin vai mitä. Alright, hei, täällä joku leikkaa nurtsiin, mä lähden menemään. Nähdään tulevilla keikolla. Moro.